Voiko mä näyttää tätä sivua? Kai mä voin näyttää tätä sivua. Mennään tosta. Milloin mä oon aloittanut livettää? Olisiko se ollut joku syyskuu 2018? On livetetty. Livettelemme. Ennen tota jo. No Petu muistaa kyllä. On itse asiassa jep. Olisiko se ollut joku helmikuu? Oho! Heilahti. Ei se 2017 se ei kyllä enää mene. Melkein 9 tonnia. Voisi melkein alkaa sanoa, että mä olen ammattilainen tässä hommassa. Erillisiä chattaajia. 52 000. Ei toi voi pitää mitenkään paikkansa. Erillisiä katsojia. Missä näkyy mun puhelinnumero? Vittu pel, se on mun lessi. Katsoja enimmillään. Luhatuja leikkeitä. 66 000. Mitä helvettiä? Niilo 22 type beat. Chattiviestit. No, mä sanoin, että miljoonia. Niin voidaan melkein puhua kymmenistä miljoonista viesteistä, mitä mä oon nähnyt. Tuhatta erillistä katsojaa, eli joka viides Suomesta tuntee sut. Niin, no näinkin voisi sanoa. Olisi kyllä hauska tietää oikeesti semmonen niin kuin semmonen tietsä lukema, että kuinka monta ihmistä mut tunnistaa vaikka Kirnets nimimerkistä. Kuinka monta niitä olisi? Onks niitä?